Ei oo ollut. Onko sulla? Mielialalääkkeitä käytetty. En pitäis varmaan. Näköjään. Ei, oot sä Hannu, jotka on käyttänyt huumeita? Olen. Okei, en puhuta käyttämisestä, se on väärä termi. Olen kokeillut. Pekko Rinkinen, oletko käyttänyt huumeita? En ole. Pikamaista. Arvokkaa, mistä mä sain mun huumeet. Amsterdamista. Se on laillista siellä sitten. Mutta niin, ei enempää huumeista. Meillä oli semmonen keissi poliisin kanssa tuossa eilen, kun tuo Tiluksen Jukka oli tehnyt rikoksen. Ja sitten sillä oli tommonen punainen takki, niin vittu hetihän se jäi kiinni. Oli niin noloa. Siinä oli semmonen niinku hevonen tuli Helsingin keskustassa Rautatien torille ja sit siinä oli semmonen vanha paappa, se kysyi, että tarvitseeko kyytiä. Sit nää tytöt hyppäs sinne heti, että no heti hepan selkään pitää päästä ja no totta kai Pekko kans. Mutta sit ne poliisit tuli siihen ja ne tuli hakemaan tuota Tiluksen Jukkaa. Mutta se meidän rikollisista taustoista. Mika korentoi. Sellaiset hiljaiset ihmiset, kun ne usein on niitä pahimpia, niin onko sulla pahoinpitelytuomioita? Mua vaan pahoinpidetty. Ei mulla itsellä ole kontolla mitään. Ei oo muitakaan tuomioita. Kiitos kysymään. Oot se totta, mitä mä huutoin, että se sun tyttöystävä lähti sen takia, kun sä pahoittelet? Out. Se on hauskaa, koska se on totta. Läpi Horskovic naisten asiattomalla linjalla. Mistäkään mä varastin tuon? Aika hyvin sanottu. Ei tässä ollut mitään niinku pahoinpitelyjuttuja. Kasvettiin erilleen. Ei lähde paskahäpäisen linjalle. Kyllä, eli näihin varhaisiin lehtiin, mitä on vieläkin saatavilla. Joo, tästä tää kuntipulle. Josta painoksesta yli puolet myyty toinen päivä, kun se on saatavilla. Sitten täällä on tää miesjunalehti. Josta ei oo myyty 2 kappaletta koko historian aikana. Mut hei, jos joku tykkää homojutuista, niin ostakaa.